Heippa täältä tiistai-tuvasta ja ihanaa päivää sulle sinne. Minä ajattelin, että jos minä tänään lähtisin tekemään tämmöistä kuukauden hyvinvointihoroskooppitulkintaa. Ja tuossa eilen kattelin, että minä olin viimeksi kuukausi sitten tehnyt sen, niin nyt voisi olla hyvä aika siihen. Ja käytetään tässä tätä minun lemppari yksisarvispakkaa. Sitten ehkä käytetään tätä ja sitten ehkä ukon pakkaa. En tiedä vielä nouseeko eteerisiä öljyjä. Ja jos oot halukas itselle saamaan tämmöisen henkilökohtaisen videon, missä minä katson sulle niin kuin hyvinvointiasioita, en tiedä saanko ihan mytistettyä kuukaudelle, kun on vähän semmoinen, että saattaa tulla puolelle vuodellekin ja vuodellekin tai pitemmälle ajalle, että ei välttämättä ole sellaista niin aikamääritelmää. Niin minä ajattelin, että mulla menee sanatkin sekaisin, niin 11 euroa. Se on tosi edullinen, mutta mietin sitä, että 11, kun miettii enkelinumerona, niin 11 on aina niin kuin uuden alku. Ja sit jos sulla on semmoinen, että sinä haluaisit jotakin uutta sinun hyvinvointiin, niin se on tavallaan semmoinen, mitenkä minä sanon, lahjanumero tavallaan se 11. Niin 11 eurolla saat itselle semmoisen. Ja sinä voit laittaa mulle sähköpostia, minä paan sen tiistaitupan.gmail.com tähän videon alle ja kerro vähän itsestäsi, että minä tiedän, että kenelle minä lähden sitä tulkintaa tekemään. Sinä voisit kertoa siihen ehdottomasti sinun horoskoopin, että mikä sinä olet horoskoopiltas. Ja minähän en ole siis astrologi, että mulle ei kannata, tai siis voithan se kertoa, jos ne vaikuttaa tulkintaan, mutta minä itse en niin kuin ymmärrä mitään, jos joku sanoo, että hän on nouseva aurinko tai jotain, että kun minä en ole siis astrologi, että minä olen intuitiivinen tulkitsija, mutta mulle jostain kumman syystä nousee sitten näitä horoskooppimerkkejä. Niin, että jos olet uusi katsoja, niin et sitten heti ole, että jee, että hei, tämä on astrologi, niin en ole, että ihan on intuitiivinen tulkitsija, selvänäkijä, ennustaja, mikä tämä. No ennustaja Sannakka en tykkää käyttää, se on jotenkin semmoinen ehkä vähän matalavärähteinen, mutta tämmöinen selvänäkevä ihminen. Ja ootapas, minä nyt lähdin tänne laukalle selittää näitä juttuja, niin eli se horoskooppimerkin voisit kertoa, mikä sinä oot siellä vaikka härkä tai leijona. Ja syntymäaika ehdottomasti, onko se 1.7.1976 vai mikä se on se. Ja no eipä oikeastaan niinku muuta, silleen lyhyesti vaan kerrot, että sinä olet tämä ihminen ja mitä sinä nyt haluat kertoa itsestäsi lyhyesti. Että mulle tulee semmoinen fiilis, että minä tiedän, että kelle minä sitä tulkintaa lähden sitten tekemään. Ja minä teen sen tulkinnan tälleen videona, eli tämmöisenä videona, mitä minä tähän nyt höpötän. Ja se video tulee tänne minun YouTube-kanavalle, mutta se ei näy kellekään muulle kuin sulle ja sitten mulle. Et siinä on semmoinen linkki, minkä taakse se on piilotettu ja minä sen linkin jaan sulle sitten sähköpostiin. Ja siellä voit sitä videota katsoa, onko joku kuukausi, 3 viikkoa, 2 viikkoa, mikä olisi semmoinen hyvä aika, niin voidaan yhdessä sitten sopia, että minkä aikaa se video on sitten niin kuin sinulle sen linkin takaa sitten niin kuin näytettävissä. Ja sen jälkeen se sitten niin kuin poistuu. Mutta siinä ei ole mitään kiirettä, että siellä kerkeät kyllä rauhassa niin kuin katsoa sen ja kirjoittaa ylös asioita ja muuta tämmöistä. Mutta tämmönen. Lähdetään hei kattoo siihen hyvinvointiin. Tähän näin. Ja tosiaan sen verran sanon, että siihen hyvinvointiasiaan, niin se on vaan se yksi aihe. Että sen takia se on se 11 euroa, että on sen verran edullisempi. Ja jos sulla jotain niin kysymyksiä herää, niin voin ehkä muutaman kysymyksen siihen ottaa sitten just niin kuin hyvinvointiin liittyen. Et silleen yleisesti katsoa, mitä sulle niin kuin nousee siihen. Täältä ensimmäinen kortti nousee tuolle vaaka-horoskooppimerkille. Mulla on sitten tuo ikkuna auki, kun täällä on tosi lämmin ja tuolla tehdään jotain remonttia, niin
ääniä, jos ne tähän videolle tulee. Sitten tähän nousee, minä otin nyt jo valmiiksi, viimeksi en muista, otinko, niin tämä pyriittienergiakivi. Että tämä pyrittihän on tämmönen, et varmaan muistat unissakin, kun me on tätä monta kertaa sulle kertonut, mutta kerron yhä, jos on uusia katsojia. Tai vaikka vanhojakin ja ette vielä muista. Niin pyrittihän on siis tämmönen rahatalouden kivi. Että raha-asiathan liittyy myös hyvinvointiin. Laitetaan tää tänne. Sitten lähdetään ukonpakan kanssa liikkeelle. Täältä tulee kanssa vaakamerkille. Ei tarvi edes sekoittaakaan. Vaakalle ja skorpionille on tämä kivi. Ja sitten tässä nousee tuo kuukivi. Mulla itselläni ei ole kuukiveä. Katoin itse asiassa tuossa yksi päivä Vampyyrin päiväkirjat, semmoista teinisarjaa, tai se ihan teini on, mutta semmoista sarjaa, niin siellä oli kuukivi ja se liittyi ihmissuteen, mutta ei ihan tässä nyt niin kuin ihmissudeen liity, mutta en tiedä, oot siellä vaakamerkkinä tai skorpparina kahtonut semmoista sarjaa, niin tuli vaan siis mieleen se. Mutta kuukivi. Ja sitten tämä toinen on vähän tämmöinen ekstra kortti, ehkä kaikille horoskooppimerkeille. Tai sitten erityisesti skorpionille. Hei, tässä nyt on 1, 2, 3, 4, 5 korttia. En tiedä, tuleeko tästä nyt tämmöinen lyhyt ja ytimekäs viesti, mutta on sellainen olo, että enää ei tule mistään vakaista korttia ainakaan tähän hetkeen. Mulla on semmoinen tunne, että tätä nousee niin kuin sana syntymäpäivät. Eli onko jollain syntymäpäivät, paljon onnea sulle sinne. Tai sitten Vaakaan käynyt jossain syntymäpäivillä. Itse mä oon kyllä ihan ouvan näköinen, kun ei ole noita silmälaseja tuolla, kun otin vähän äsken ruokalepoa ja sitten mulla lasit jäi tuonne toiselle paikkaan. Ja sitten istahin tähän penkille ja oli sille, nyt en jaksa hakkea. Niin ihan erinäköinen on, kun katsoo itsensä tuohon kuvaruutuun. Mutta joo, lähdetään katsomaan. Voi perhana sentään. Hyvinvoinnista on kyse, niin siellä kuule joku. Oletko siellä selviytynyt uupumuksesta? Kärsit siellä tällä hetkellä uupumisesta? Siihen nousee tosi vahvasti tämä pyriittienergiakivi. Se voisi sitten laittaa oikealle puolelle sinun rintakehää. Jos olet sen verran herkkä ihminen, niin se voit kuulostella, että onko se vaikka päiväunien aikaan tai jossakin lepohetkessä. Joillekin miehelle myös oikein korvan taakse voisi olla hyvää. Hei, jos sinä olet tää uupunut, niin mulle tulee semmoinen olo, että lähdetään sulle hakkeen eteerisistä öljyistä voimankortteja. Tai jotakin sellaista, en tiedä onko se ihan voimaakaan, mutta jotakin mikä auttaa sinun selviytyä tästä uupumisesta. Tähän nousee jonkun verran tuo neitsyt-horoskooppimerkki. Mikä se on saanut sinut uupumaan sinne? Joo. Elikkä se, joka kärsit uupumuksesta tai olet selviytynyt uupumuksesta, niin täällä tulee sulle ehkä just tämä, mikä kärsii uupumuksesta. Niin eteeristenä öljynä nousee piparminttu. Jos se aikaisemmin on eteerisiä öljyjä käyttänyt, niin eteeriset öljythän liittyy niinku aromaterapiaan. Ja eteerisillä öljyllähän on niinku tunnetasolla hirmu hyviä, semmoisia hoitavia, rauhoittavia, piristäviä, mielialaa nostattavia vaikutuksia. Esimerkiksi sitruunaeteerinen öljy on hirveän hyvää. Me itse aikoinaan, kun on ollut uupunut ja vahvassa stressireaktiossa, niin me itse on saanut niin
sitruunaeteeristä öljystä apua. Se on niin kuin nostanut minun mielialaa niin kuin henkisesti ja on niin kuin piristänyt ja tuonut iloa. Sitten on ruusueteerinen öljy, siis se oli aivan ihana, siis on se edelleenkin ihana, mutta siis se, että silloin kun oli niitä päiviä, kun tuntui, että ei elämässä ole niin kuin mitään järkeä ja tämmöistä näin, niin silloin kun se ruusueteerisen öljyn tuon korkin aukas ja sitten tiputti muutaman tipan vanulapulle ja haisteli siinä sitä tai sitä pullon suusta, niin tuntui, että kyllä se elämä pelastui. Kyllä se elämä pelastui. Että jotenkin mulle se ruusun tuoksu siis eteerisenä öljynä, että se niin paljon, tiedättekö, nostaa siis rakkauden tunnetta. Että se oli jotenkin ihan sama kuin miettii, että sä oot johonkin ihmiseen rakastunut. Tai sä rakastat sun omaa lasta tai sun aviomiestä. Niin se rakkaus, siis se oli niin voimakas se rakkauden tunne, mitä se ruusueteerinen öljy minusta herätti. Niin se oli niinku, tietyllä tavalla tekisi mieli sanoa, että se oli niinku siunaus mulle silloin, kun mulla oli se uupumus ja sitä vahvaa stressireaktiota. Et se oli mulle semmoinen niinku aha-elämys, että okei, että hei, tämmöisiä eteerisiä öljyjäkin on, että miksi näistä ei niinku puhuta? Miksi ei tämmöisistä niinku tuoksujen aromaterapiasta, miksi näistä ei niinku puhuta? Miksi tätä tietoa ei niinku jaeta ihmisille? Et se pitää aika moni asia niinku itse etsiä. Ja näin, niin sitä aina monesti niinku miettii silleen, että niin. Mutta palaten tähän korttiin. Ja sitten sekin, en noissa eteerisissä öljyissä ehkä vielä se, että on paljon semmoisia niin kuin ihmisiä, mitkä ei ole kokeillut niitä. Niillä saattaa olla jotakin juorupuhelun kuulemista tai kavereita, jotta että se on ihan paskanmakuista se öljy. Ei niitä voi syödä, ei voi vaan ulkoisesti käyttää, vaan siis se, että on vähän semmoisia niin kuin, mitenkä minä sanon, vähän semmoisia, että uskottaa ehkä valheisiin tai tämmöisiin, että enemmänkin se, että uskaltaisi niin itse lähteä kokeilemaan. Ja sitten kun itse saa sen konkreettisen hyödyn, niin koska on ihmisiä, mitkä ei vaikka tietoisesti osaa käyttää, ne ei vaikka lue ohjeita tai mitään muuta, ja sitten menee kaikki ihan plörinäksi, niin se, että miksi minä lähdin taas tälle tielle? Minä en tiedä. Ei minun tarvitse kaikkia kyllä valistaa. Eikä pidäkään. Mutta jotenkin semmonen täältä nyt nousee. Ehkä se on se epäilys, että kun jotenkin tulee se, että kun ajatellaan, että ne on jotain vaihtoehtohoitoja, vaikka eihän nämä ole. Nämä on ihan niin kuin luonnollisia, nämä on tuhansia vuosia, satoja vuosia niin kuin ollut. Nämä on niitä luonnollisia, alkuperäisiä juttuja. Että niin kuin, sekin kun on joidenkin selkärankaan istutettu niin vahvasti, että kaikki nämä luonnolliset on niin vaihtoehtohoitoja, niin se jotenkin ihan, tiettekö, ihan saa niin kuin temperamentin nousemaan 0–100 heti, että minkä takia niin, ne on luonnollisia hoitoja. Siellä voit ruveta käyttää sanaa luonnollisia hoitoja, ei ne mitään vaihtoehtohoitoja. Ne on niitä alkuperäisiä, niitä luonnollisia. Niillähän me on ihmiset on lähdetty liikkeelle. Sitten on tullut näitä vaihtoehtojuttuja, mitkä olevinaan ovat sitten syrjäyttäneet nämä alkuperäiset ja niitä on ruvettu sitten kammoksumaan ja vähättelemään ja kaikkea tämmöistä näin. Se on ihan tietoista niin kuin ollut, mikä on aika surullista. Tästäkin voi olla montaa mieltä. Mutta minä itse niin kuin rakastan perinteitä ja kaikkea tämmöistä vanhaa tietoa ja näitä luonnonmukaisia juttuja, mistä ei niin kuin ole mitään haittavaikutuksia tai tämmöisiä, mitkä niin kokonaisvaltaisesti auttaa luomaan hyvinvointia. Me ihmeet ollaan erilaisia. Mutta joo, mennäänkö nyt tähän korttiin? Niin tää on tää piparminttu. Ja tämähän on näköjään, mulla itselläni ei ole tätä ollut, mutta tässä kortissa sanotaan, että tämä on hyvin tämmöinen monipuolinen öljy. Että tähän avaa niin kuin juurisakraa, eli menin sanoa kurkkosakraa, mutta siis juurisakraa, eli juurisakrahan on sinun jalat.
kaikki sinun jalkojen alue. Siellä elää sinun turvan tunne. Siellä elää sinun itsevarmuus. Siellä elää sinun juuret. Siellä elää sinun tasapaino. Voi olla, että kun sinä olet uupunut siellä, sinä et ole ikinä varmaan kuullutkaan ehkä mistään sakroista, niin ajattele, kun pystyisi lähteä sinun juurisakraa, sinun jalkoja niin kuin hoitamaan. Ja sitähän hoitaa reikihoitajat, samanistiset hoitajat, energiahoitajat, enkelihoitajat. No en tiedä, hoitaako enkelihoitajat sitten niin syvältä sitä juurisyistä kuin vaikka reikihoitajat. Mutta jokaiselle löytyy se oma tapaa. Ja sitten miettii uupumuksessakin, ihminen voi olla hyvin semmoinen niin kuin tasapainoton, että sillä puuttuu niin kuin juuret tietyllä tavalla, että kaipaa sellaista pysähtymistä, läsnäoloa, semmoista, että seisoo niin kuin tunnetasolla tasapainoisesti ja on se niin kuin hyvä olo omassa kehossa, omassa mielessä. Että sä oot niin kuin turvallinen itsellesi ja sulla on turvallista olla itsessäsi. Nämä on tosi syvällisiä asioita nämä. Josta nämä on ihan äärimmäisen niin kuin mielenkiintoisia. Just sekin, että miten paljon niin kuin keho ja tunteet kulkee käsi kädessä. No, sitten täältä päästään, että se avaa myös kurkkusakraa. Eli oli oikeassa, siellä tuli myös kurkkusakra. Et miettii, kun sulla on kurkkusakra, eli tämä kurkun alue, siihen kuuluu myös korvat, suu, nenä ja silmät. Niin se, että kun sulla on tämä auki, niin sinä uskallat ilmaista sinun tunteita, sinun niin kuin puhetta, sinun mielipiteitä. Sinä uskallat niin kuin puhua. Ja sitten on solar plexus sakra, sehän on täällä niin kuin rintojen alla ja samassa kohtaa niin kuin selässä. Sehän on sinun esivanhempien sukujuurien sakra. Et siellä on kaikki niin kuin esimerkiksi äitihaavat, isähaavat, itsetunto-ongelmat. Ne on tosi lähellä tähän sydänsakraan ja vatsasakraan, eli solar plexus sakraan. Ja sitten tämän piparminttukortin viesti on, että annan intuitiivisen tietouteni kohota. Tiedän, mihin suuntaan sisimpäni minua kutsuu. Oletko jollakin tavalla uupunut siellä, että olet niinku miettinyt, mihinkä suuntaan siihen niinku lähet? Ja onko sinulle tullut joku seinä vastaan vai sun oma pelko vai niinku, joku täältä tämmöinen niinku nousee. Myös leijonille. Ja tähän vahvasti nousee tämä pyriitti-energiakivi. Ehkä myös tämä on musta. Tämä on musta, yhtä musta kuin minun korpipärinen tukka. niin tämä musta obsidiaani energiakivi. Tämä on tosi vahva kivi. Tämmöinen lätyskä, mutta on vahva. Tämä suojaa sen uupuneen energioita. Jos löydät vaikka kaulaketjuna tätä, niin no mullahan on täällä kaulaketjuna, niin tämä on vähän tämmöinen pisaran muotoinen, ei ole ihan tämmöinen lätyskä. Niin kaulaketjunakin on hirveän hyvä sitten. Mutta jos et tykkää kaulaketjua käyttää, niin ota tämmöinen lätyskäkivi ja pistitä vaikka taskussa tai repussa. Ja sitten nousee tää pyriitti. Näitä molempia siellä voisit niinku pitää sitten sen aikaa, mikä tuntuu siltä. Tai sitten vähän vaiheella välillä taukoa ja pitää sitten uudestaan. Ei ole totta, tietääkö, kun me just, tää nyt taas tälle uupuneelle ihmiselle, just kun puhuin siitä ruusueteerisestä öljystä, noin ihan sekunti sitten, niin täällä on ruusueteerinen öljy. No ihania, kun nämä kortit tälleen työskentelee täällä meidän kanssa. Kun puhun tosiaan, paljonhan mä oon puhunutkin, mutta puhuin sitä, että mulle niin kuin silloin uupumuksen ja sen vahvan stressireaktion aikana hirveän paljon auttoi tämä ruusueteerinen öljy. Se just niin kuin nosti, se tuoksu niin kuin herätti ja niin kuin vahvisti ja nosti minusta sitä rakkauden tunnetta. Ja se rakkauden tunne on tosi voimakas hellyyden tuoja, parantajuus siellä tunnetasolla. Se, että jos olet alamaissa, mieli mustana, tuntuu, että missä ei ole mitään järkeä, on ehkä sydänsuru ja jotain, niin tietysti on hyvä, että siellä parannat sitten ja avaat ja hoidat myöskin tätä energiahoitajalla tai itse sun
sydänsakraa ja solarplexus-sakraa ja kurkkusakraa, ehkä juurisakraakin, mutta jos on semmoinen tilanne, että ei ole vaikka varaa mennä tai et tiedä kuka sinua hoitaisi, niin sitten näillä eteerisillä öljyilläkin voit saada itsellesi apua. Toki ei ole 100%, en voi luvata, koska jokainen me ollaan yksilöllisiä, mutta voit kokeilla. Ja näitä ruusueteerisiä öljyjäkin on tosi eri tuoksuisia. Että niin jos on vaikka kolme eri merkkiä, niin saattaa olla tosi isoja niin tuoksueroja näissä. Että kannattaa vähän tuoksutella siellä kaupassa, että mikä on semmoinen sinun mieleinen eteerinen öljy. Eli nämä on tälle uupuneelle Pirkolle on sitten nämä viestit täällä. Se on hirveätä kyllä, jos on niinku uupunut, koska se olo, me muista itsekin sen, että se on kyllä niin semmoista, niin matalavärähteistä ja semmoista, mutta se pitää sinun kokea. Se on nyt tullut sulle selvittää jotakin ja ehkä pitää rajat laittaa uusiksi tai lähteä pois siitä karhun pyörästä, oravan pyörästä, jostain, että nämä aina tulee niinku opettaa meitä. Ootko siellä pitkään joustanut tai jotain, että onko liian kiireinen arki? Jottainhan siellä on tai onko jotain isompaa tapahtunut, mistä on niinku tullut se sitten. Mutta vaikka se ei tunnu kivalle, niin se on tullut sulle opettaa. Silloin on sellainen syvällisempi ja minä tuntuu, että sinä tiedostat sen, että silloin on sellainen syvällisempi niin kuin kasvun oppi sulle, sellainen opetusläksy. Mennään seuraavaan korttiin. Ehdollistuminen. Otahan mikä tuo vieressä on. Voi ei, onko joku pitänyt sinua vähän niin kuin epäuskoisena? Katoppa, täällä on ehdollistuminen. Ja sitten on niin kuin narri. Et se mikään pelle on. Sä oot paljon yrittänyt. Kuka se pitää sinua narrina? Noita kun tuntuu, että sä oot semmonen niin kuin vapaa-sieluinen ihminen. Sä oot semmonen luova, ehkä taiteellinen, jotenkin merellinen joku saattaa olla. Hauska sana merellinen, mitä se sulle niin tarkoittaa. Et eikö sinua ole niin otettu tosissaan? Et kokeile tätä ruusueteeristä öljyä. Et jos joku aviomies, poikamies, ehokas on pitänyt sinua narrina, niin voi perhana sentään. Eikö se arvosta sinua? Ota, kun pitää vaihtaa tassut näin. Voi olla myös joku työpaikka. Kauhean miten täältä tulee hirveän huono energia. Siis jotenkin ihan semmonen tosi matalavärähteinen, semmonen hyi. Onneksi meillä on tässä nämä ukonpakkakortit, koska tuntuu, että nämä vähän niin kuin tulee opettamaan ja ehkä semmoista syvällisempää. Jotenkin tekisi mieli sanoa myös hoitamaan. Mulla jotenkin nousee tästä ehdollistumiskortista myös niin kuin itsetunto. Ei nyt ehkä itsetunto-ongelmat, mutta itsetunto. Mutta miksi joku ei ole sinua arvostanut? Kun sinä olet hyvä ihminen. Toki ei meistä kukaan ole täydellinen, mutta siis jotenkin semmoinen... Katsotaanhan näistä ukonpakkakortista. Eikö tämä ensimmäinen ukonpakkakortti ollut Vaakamerkille ja Skorpionille erityisesti? No jopas. Mikäs prinssi sieltä tulla tupsahtelee, vai ootko sinä itse tämä itsellesi? Onko siellä joku mies, mikä kärsii uupumuksesta? Tai joku nainen, mikä on liian pitkään ollut maskuliininen? Ja sulle pitäisi vähän tupsauttaa sitä ruusueteeristä öljyä. Älä juokse karkkuun sitä rakkautta.
ei ole kyse parisuhteesta. Piparminttu. Mulla on semmoinen tunne, että joku mies ei niinku oikeasti sinua arvosta. Jos sä hei käyt lenkillä, niin voit sä jostain ruusunpuskasta ottaa semmoisen ruusunkukkasen itsellesi. Laittaa johonkin syvään ruokalautasta jälkiruokakippoon vettä ja sen ruusunkukkasen sinne ja pöydälle. Voi olla, että se auttaa tähän. Sitten nousee niinku sydänongelmat. Ja sitten näkyy tuommoinen niinku rokotepiikkirokote. Mä en ehkä halua pitemmälle mennä tuossa aiheessa. Otetaanhan täältä ukonpakasta kortti. Sitten otetaan tuosta yksisarvispakasta. Täällä pitää saada sulle turva. Mitä se turva sulle merkitsee? Turva pitää saada. Jos ei ihan oikeasti mahdollista, niin käy hakea se ruusunkukkasen. Nimittäin tosi vahvasti nousee nyt joillekin vaakamerkeille, neitsytmerkeille, kaikille horoskooppimerkeille, kelle se vaan kutsuu. Onko täällä nyt joku mies, mikä välittää sinusta, tekisi mieli sanoa olevinaan välittää tai välittää sinusta, mutta onko sillä vähän huono energia sille miehelle? Täällä nousee tämmöinen lause kuin kaljamaistus. Onko se nainen vähän rakastunut siihen mieheen? Onko sulle tietyllä tavalla tullut myös semmoinen tietynlainen heittopilkusta oleva uupumus tai joku tämmöinen, että niin kun, miten tuo niin nopeasti kävi tuossa tuo juttu. Mulla on semmoinen tunne, että sulla on täällä rintakehässä semmoinen paineen tunne. Tää on nyt joku Sitten nousee tuo Juha Tapion kappale, tuo mitä silmät ei näe, mitä sydän lämmittää, mutta enemmänkin tämä mitä silmät ei näe. Sehän laulaa, eikö se olla siinä kertosäkkeessä vai jossain kohtaa? No, ennen kuin lähdetään mitään tänne tekemään, niin tästä Lemminkäisen kortista lähdetään katsoa avainsanoja. Täällä nyt on ihan liian paljon tavaraa täällä pöydällä. Onko tämä viesti sulle, että sulla on kanssa-asunnossa ihan liian paljon tavaraa tai jossain huoneessa? Tässä vähän saadaan niinku selkeämmäksi juttuja, selkeämmäksi huonetta. Siis Lemminkäinen, mihinkä tämä nyt kuuluu? Kun täällä on siis maanväkkeä, ilmaväkkeä ja kaikkea. Lemminkäinen, mihinkähän sinä kuulut? Miksi nämä ei voi olla niinku aakkosjärjestyksessä? Niin katson, kuuluuko se tänne ison arkanan korttiin? Ei korttiin, kun ei kuulu. Miksi nämä oikeasti ei voi olla aakkosjärjestyksessä? Hirveän hankala etsiä, kun kaikki on ihan sekaisin. Miten se nyt olevinnan ei missään ole? Lemminkäinen. Miksi sinä et halua tulla löydetyksi?
Miksi et halua tulla löydetyksi? Onko se sille, että se mies ei halua tulla löydetyksi? Se tykkää siusta, mutta se haluaa olla jotenkin kaukana. Ja sille se kalja maistus. Ja sitten siitä nousee se uupumisen kortti. Hei täällä, nyt minä löydän. Lemminkäinen on iso arkana, voima. Ja tiedätkö, aika hauska sivunumero on 55. Vähän niin kuin se hyvinvoinnin tulkinta henkilökohtaisesti on sulle 11 €, eli 11, niin täällä on 55, 55. Minä en muista, mitä se 55 tarkoittaa, niin kuin numerologia siis se. Numerologia siis, mikä se sana on? Numerologia. Niin minä en muista tai tiedä, mitä se tarkoittaa, niin kannattaa vaikka Googlesta käydä katsoa. Tai jos sulla on joku kirja niin kuin numerologiasta, niin sieltä tarkistaa. Elikkä tästä nousee myös joku nuori poika. Elikkä. Tuleekohan sulle joku juhannus? Heila, semmoinenkin täältä niin kuin nousee. En tiedä, lähde tähän katsomaan. Tää on neitsyelle. Tämäkin täältä nousee. Eli avainsanat on rohkeus, tulisieluisuus, tulisuus, intohimo, voimakas eteenpäin pyrkiminen, toiminta, ideoiden toteuttaminen käytännössä, karisma, moniulotteinen luovuus, lahjat, seikkailumieli, nuoruuden into, kaukokaipuu, matkustaminen, levottomuus, vanhoista peloista ja ehdollistumisesta irti pääseminen. Hei, vanhoista peloista ja ehdollistumisesta irti pääseminen. Täällä on tämä ehdollistumisen kortti. Aika jännä, että nämä täältä tulee lause läpi, että nyt jotain jytää. Nämä kortit on yhdessä. Mitä sulle nousee tästä? Mulle nousee hevosvoima. Onko sillä miehellä joku turbomoottorinen auto? Voi olla, että se on syvällisempääkin se viesti. Luetaanko vähän tästä Lemminkäisen kortista, mitä tämä tarkoittaa? Eli tämä kortti, eli siis tämä heppakortti. Tämä kortti viittaa rohkeuteen, voimaan, taitoon ja oman luonnon seuraamiseen. Tällainen kiihkeys elämässä voi olla hyvä asia, jos toimit samalla sopusoinnussa ympäristösi kanssa. Apua, mulle tulee tuo ampiainen. Laitet tähän ikkunaan vähän kiinni. Kauheeta, kun on hirveän isoja ampiaisia, tiedättekö, on ollut viime kesänäkin. Hyi, onneksi ei tullut. No siellä peukalonpään kokoisia, niin minä olen aina hättä kärsimässä täällä, kun hirveän pelottavia semmoset. Heti rupesin miettimään, että olikohan tuollakin nyt joku tarkoitus tai mikä juttu, kun välillä tulee semmoinen, että sitten se oli vaan että ampiainen yritti tulla sisään. Just tommonen, se ei se kaponen, vaan se paksu. Eikö se ole ampiainen? Eikö se ole mehiläinen vai ampiainen? No kumminkin, jompikumpi. Mitä nämä on nämä tulkinnat? Aina teidän kanssa, kun välillä aina tulee jotain, niin nämä on kyllä ihan mielenkiintoisia. Ja mietin, olet siekin katsojana samanlainen, että ajattelet siellä välillä sitä, että jollakin on joku tarkoitus tai jotain, että onko vähän semmoista syy-yhteyttä tai jotain tämmöistä. Ehkä se on meidän elämäntapa tai jotain tällaista. Joo, jospa minä saisin nyt olla rauhassa. Otetaan tämä pyriitti tähän lähelle ja sitten ehkä tämä
musta obsidiaani kanssa. Ruusukvartsikin olisi ihan hyvä, mutta mulla ei tässä ei ole pöydällä nyt sitä, enkä lähde hakemaan. Jatkettaahan, eli lemminkäisen tulinen luonne jalostui ajan saatossa lukemattomien kommelluksien ja sattumusten kautta. Kortti kuvaakin hyvin nuoruutta, intohimoa elämää kohtaan, seikkailun haluisuutta ja uteliaisuutta. Olen tähän nyt väliin nousseessa, että haluaisit sen semmoisen niin kuin aikuismaisen, aikuisen miehen. Kortti viittaa pelottomaan maailman valloittajaan, jolla on hyvä itsetunto. Lemminkäisen tarina on kasvutarina, sillä hän kokeilee ja yrittää, kunnes oppii. Hän on hyvä loitsimaan ja päihittää tuonelan tien vastukset kykyjensä ja jumalten suosiollisuuden avulla. Lemminkäinen kohtaa rohkeasti louhen antamat haasteet ja voittaa ne lähes kaikki. Hänen malttamattomuutensa ja kokemattomuutensa kuitenkin näkyy sammon ryöstössä, missä lemminkäinen ei saanut sampoa irroitettua Pohjolan kivimäestä. Lemminkäisen haasteista on myös vastuuttomuus, sillä ongelmien ilmentyessä hän mieluummin pakenee paikalta kuin kohtaa niitä. Sitten tässä on parisuhteesta juttua, jos olet parisuhteessa. Eli parisuhteessa kortti voi ilmetä vaikeuksia, sillä sitoutuminen ja vakiintuminen on ristiriidassa lemminkäisen suuren vapauden kaipuun kanssa. Niin, eli siellä halusit niin kun sitoutua, halusit sen parisuhteen, mutta tämä nuori sälli, saattaisi olla 3-40-kin, niin haluaa vielä, tai 50-kin, haluaa vielä elää sellaista poikamieselämää, tai se on kovasti kiinnostunut sinusta, välittää sinusta, mutta se vähän huokaus neitsyt merkeille, että ja mulla jotenkin tuntuu, että tämäkin liittyy tietynlaista tavalla siihen, että olet siellä monta vuotta niin kuin jahdannut sitä tai ollut kiinnostunut tai jotain. Että se mies aina välillä sulle osoittaa sitä kiinnostusta ja lämpöä, mutta se aina välillä lähtee pois. Ja se on tietyllä tavalla myöskin niin kuin uupunut siihen. Mutta joku siinä miehessä on niin kuin nämä vuodet vedonnut sinua. Juhannuksena saattaa jotain tapahtua. Joo, jaksat siellä vielä kuunnella tässä näin, että parisuhteessa toinen osapuoli saattaa pelätä kahlituksi tulemista. Lemminkäinen on myös oivallinen esimerkki ihmisestä, joka ei ole selvittänyt omaa suhdettaan vanhempiinsa ja lapsuuteensa. Vahvan äitihahmonsa vuoksi lemminkäinen on mahdollisesti hieman narsistinen, mikä ei ole ihme, sillä hänen äitinsä on palvonut maata poikansa jalkojen alla tämän syntymästä saakka. Kortti kehoittaakin tutkimaan omaa suhdettaan vanhempiinsa ja kasvamaan itsenäiseksi ja vahvaksi. Usko itseesi ja seikkaile rohkeasti elämässä. Kaupamatkat ja seurapiirit odottavat valloittajaansa. Meissä kaikissa piilee lemminkäisen voimia ja haasteena on ottaa ne kokonaisuudessaan käyttöön, sillä vaatii rohkeutta olla yhtä huimapäinen kuin lemminkäinen oli. Toinen haaste on saattaa nämä voimat tasapainoon muun maailman kanssa ja välttyä itsekeskeisyydeltä. Sitten tässä sanotaan vielä, että kortti kuvastaa rohkeaa maailman valloittajaa, joka osaa nauttia intohimosta ja voimasta. Hän ei järkeistä asioita liikaa ja hän on riippumaton moraalista. Hyväksy itsesi ja uskalla elää täydesti ja nauttia elämästäsi. Ole valmis toimimaan uudella tavalla. Tutki myös omia tunteitasi ja opettele ilmaisemaan niitä avoimemmin.
Joo, tämä avasi nyt asioita nyt neitsyille ja vaakamerkeille ja ehkä leijonille. Että se on tietyllä tavalla myös uupunut niin kuin jallittaa sitä miestä. Tämä on tämmöinen niin kuin hurskas hurmuri, mikä nauttii elämästä ja on kaikille semmoinen lempeä jässikkä. Jotenkin tämmöinen nousee niin kuin sanottavaksi joillekin. Ja että hän välittää sinusta. Hän välittää kyllä sinusta, mutta onko se kaveruutta? Onko se syvää jotain? Mutta tuntuu, että sinä niin kuin haluaisit horoskooppimerkkinä enemmän. Ja tässä tuntuu vahvasti, että sinun pitäisi niin kuin herättää se rakkaus sinussa. Se rakkaus, mitä sinä kaipaat siitä jousimiehestä, siitä vaakamerkistä, skorpparista, kaloista, ehkä härkämerkistä. Se rakkaus nostattaa itsessäsi. Tämä on aika kaunis tehtävä niin kuin sulle. Et ihan vaikka 4 viikkoakin käyttää tätä ruusueteristä öljyä päivittäin, viikoittain, muutaman kerran viikossa. Ihan kokeilla, miten tämä sulle niin kuin toimii. Ja siihen lisäksi, jos huvittaa, niin piparminttueteristä öljyä. Et sillä tuntuu, että sillä on tosi voimakkaita rakkauden tunteita. Mennään eteenpäin. Hei, täällä on nyt tämä sama kortti. Tämä eikö ollut viime vai sitä edellisenä vai sitä edellisessä tulkinnassa, tämä maailman synty. Ja eikö silloinkin ollut, että tämä kortti on skorpioneille? Olikohan se vielä leijonille? En muista, niin tässä on kanssa. Tähän oli erityisesti skorppareille. Mutta onko sinussa syntymässä jotakin uutta? Onko sinusta jotakin syntymässä? Koska oletko sinä huomannut sen, että nämä ihmissuhteetkin vaikuttaa sinun hyvinvointiin? Hyvinvointi ei ole vaan sitä, että syyvää hyviä, levättää ja liikuttaa. Sehän on tosi laaja-alainen asia. Maailman synty. Paljon minä olen hölöttänyt? 42 minuuttia. Tässäpä menee mukavasti tämä aika. Kerkesi jo ampiainenkin melkein tulla ikkunasta ja on vaikka mitä nyt ollut. Siis ei ole totta, tämä maailman syntykortti, niin tämä kuvaa niin kuin narrikorttia. Tätähän minä samaa ihmettelin viimeksi siinä tulkinnassa, muistatko? Siis miten on mahdollista, että tämä narrikortti, minä en ymmärrä nyt sitä taiteilijaa, tai sitä korttien tekijää, niin miten on mahdollista, että nämä niin kuin olisi samaa? Tulee niin oikein jakeluun mene, mutta ehkä sulle katsojana menee, en tiedä, mutta jotenkin jännä, että tämä kortti kuvaa niin kuin tämä narrikortti, että olisi samaa. Tosi outo. Mutta ehkä kaikkea ei tarvitse tietääkään. Tai joskus olisi tietysti ihan hyvä tietää. Mutta avainsanat, eli tähän maailman syntykorttiin avainsanat. Narri, uusi alku, muutokset, vapaus, riippumattomuus, rohkeus riskien ottamiseen, rajattomat mahdollisuudet, uusien ideoiden syntyminen, henkinen kasvu, sydämen äänen kuunteleminen. Mulla on semmoinen olo, että teet jonkun muutoksen. Kortti viittaa uuteen alkuun elämässäsi. Jotain on syntymässä ja sitä edeltävän kaaoksen tai tyhjyyden tila on saamassa uuden jäsennellyn muotonsa. Täällähän sulla on tämä kaos ollut tai olemassa. Luota maailmankaikkeuden uutta synnyttäviin voimiin ja heittäydy rohkeasti tuntemattomaan. Vilpitön asenne elämää ja sen alati uudistuvia ihmeitä kohtaan avaa uusia mahdollisuuksia ja ovia,
jotka ovat kenties aikaisemmin olleet suljettuina. Kortti kannustaa aloittamaan rohkeasti uusia hankkeita ja luottamaan omiin rajattomiin mahdollisuuksiisi, luoda elämästäsi juuri sellaista kuin haluat. Tartu eteesi tuleviin uusiin tilaisuuksiin ja antaudu elämän vietäväksi. Sitten kortin vahvistus on, että uskallan hypätä tuntemattomaan, uskon itseeni, koska minulla on siihen varaa. En kuuntele pelkojani, en anna pelolle valtaa. Tämä voi liittyä sinun työhyvinvointiin, sinun työjuttuihin, näihin ihmissuhteisiin, parisuhteeseen, sinun itseesi, tähän lemminkäisen tyyppiseen mieheen. Mennään eteenpäin. Herran pierut senttään. Täällä on Heiden hevonen. Kuka se polttaa tassussa sinun kanssa? Kuule voimakkaita kortteja. Tähän liittyy vahvasti tämä. Ja jollain on meripihkan väriset silmät. Laivallako sinä sen tappaat? Vai kesämökillä? Hiiden hevonen. Tuommoista meille ei ole ikinä tullut. Se on tulen väki. Joo. 107. Aika hyvä 107 ja miettii 7 numeron, niin sehän hirveän hyvin käy tuohon. Jaahas. Hiiden hevonen. Avainsanat on vapaus, nopeus, kiihkeys, rohkeus, fyysinen toiminta, riskien ottaminen, elämänhallinta, tulinen voima, kestävyys, viettien ja vaistojen hallinta, esteiden voittaminen, menestys. Minäpä luen sulle täältä. Eli kortti edustaa rohkeutta, uskallusta, riskien ottamista, tilanteiden hallintaa ja voiman oikeanlaista suuntaamista. Päämäärä on tiedossa ja taidot riittävät loistavasti hyvien tulosten saavuttamiseen. Lemminkäinen oli oppinut jo paljon ja tässä kortissa hän todella hallitsi tulisen luontonsa, saaden lisää voimaa ja sujuvuutta kaikkeen tekemiseensä. Hän osasi suunnata voimansa päämäärään ja eteni menestyen haasteesta toiseen. Kortti viestittääkin, että sinulla on hyvät mahdollisuudet ja tarvittavat voimavarat saavuttaa tavoitteesi. Kaikki hankkeesi tulevat menestymään loistavasti. Tulet etenemään vauhdilla ylittäen kaikki tiellesi tulevat esteet. Kortti kertoo ihmisestä, joka on elämäniloinen, intohimoinen, luova, uskalias ja rohkea uran uurtaja. Hänen toimintaansa ja ajatuksensa ovat täynnä luovaa voimaa. Hän uskaltaa tehdä omaperäisiä ratkaisuja ja hän luottaa oman intuitioonsa. Hänellä on tehtävä ja hän suoriutuu siitä erinomaisesti. Kohdatessaan haasteita elämässään hän kohtaa niitä samalla sisimmässään. Aika hyvin sanottu, että se on vähän kuin peilausta sulle. Hän on seikkailun haluinen ja itsevarma. Kortin vahvistus on, että olet kenties tähän saakka vältellyt varjojesi ja haasteiden kohtaamista, mutta nyt olet valmis ratsastamaan tulta päin. Mielenkiintoista. Että sinä kyllä saat itsestäsi parannettua tämän uupumuksen ja se rakkaus herää sinussa.
Et ehkä neitsytmerkeille, skorppareille, ravuille, pitää sanoa kuukorennoille, niin ehkä teistä herää semmoinen tietynlainen vastustus siitä, että leikitäänkö nyt kuumaa puurovaa vai eikö leikitä ja eikö se nyt voi kertoa tunteista ja tälle. Että sit niinku jaksa semmoista kissa- ja hiirileikkiä. Että se on tietyllä tavalla valmis nostaa sen rakkauden niinku sinusta. Ja mulle nousee tässä samalla myös itsetunto. Että onko joku mies niin kuin madalluttanut tietoisesti sinun itsetuntoa, onko hänen energia ehkä semmoinen, aletaan sanoa, että jos hän on juoppo ja esittää, että hän on menestyvä ja rikas ja kaikkea, että siinä jollakin tavalla niin kuin vaistot sen jotenkin, että se aiheuttaa myös sulle sitä uupumusta. Toisaalta se mies osaa olla sulle mukava, jos olet merkki, horoskooppi, skorppari, kalat, leijona. Mutta siinä on niinku jotain, mille sinä alat niinku väsyä. Ja se olisi hirveän tärkeää, että sinä nostat itsessäsi sen rakkauden, tämän hiiden hevosen, sen tulienergian. Ja pitääkö sille lemminkäiselle laittaa rajat? Ja jukuripää siellä. Pitääkö sille laittaa rajat? Välillä kuule niin kahtelee sinua ruskeilla ja sinisillä silmillään. Onko se semmoinen, että tuokse sulle lahjoja? Et jotenkin tätä nousee semmoinen, että mies on täällä ja sinä olet naisena täällä. Et jotenkin semmoinen niin kuin alistamisen energia, pienentäminen. Onko sillä miehellä heikko itsetunto? Mutta se naisena vähän semmoinen niin kuin mukautuvainen. Jotenkin semmoinen niin kuin selvä rajaustehtävä, semmoinen täältä niin kuin nousee. Että sinä ansaitset hyvän miehen itsellesi, rinnallesi. Ei mitään pikkupoikia. Ei mitään semmosia, joka kuumaa puuroa keittelee, että ollaan vähän lämpimiä ja sitten mennään äkkiä etäälle ja taas laitetaan vähän viestiä ja ollaan mukavia ja vietetään yö yhdessä ja sitten taas hiljennettä ja sitten ollaan taas pusilaalaa ja tämmöistä. Tuntuu, että sulla on joku semmonen liima siihen mieheen. Tutki sitä sun itsetuntoa. Onko siellä joku hylkäämisen kokemuksen tunne? Mikä siinä miehessä niin kuin viehättää sinua? Onko se just se, kun se on välttelevä, niin se on sitten turvallinen? Eikö pitäisi olla toisinpäin, että semmoinen, mikä tulee lähelle, haluaa pitää yhteyttä, että se on turvallinen? Onko sulla joku isähaava siellä, jos mennään ihan tämmöiseen niin kuin tosi syvälliseen? Ja tätä voi katsoa siinä henkilökohtaisessa tulkinnassa myöskin. Ei ole totta. Täällä on tiettekö samaanikortti. Täällä on samaanikortti. Nythän tämä ympyrä meni ihan ympäri. Hei, miksi sinä pienennät ittees, hyvä nainen? Minkä takia sinä pienennät itseäsi? Sinä oot samaani. Miksi et sinä ole uskaltanut, anteeksi mulla ihan ainakin menee näin just tämmöiseksi äitihahmoksi, että nyt torru, että näin ikkäästi, mutta siis se, että kun tämä on sinun pelastus. Miksi sinä olet pienentänyt itseäsi? Voi hyvä rouva sentään. Miksi? Ei niitä miehiä tarvitse miellyttää itsensä kustannuksella. Sinun ei tarvitse kaikkia puuroja ja velliä keittää sille. Opettele itse. Yhden ruuan voit tehdä. Tai 2. Nälässä ei pidä pitää toista. Eikä itseäsi.
Tulipas voimakas energia tässä näin. Siis tää kesä on tiettänyt tämmöistä aikaa, että myö nostettaisiin just tämä sama, niin tämä ruusunainen täältä, tämä rakkaus. Ja sieltä perhana enää ikinä pienennä ittees kenenkään miehen tai naisen takia. Sä oot niin pitkään neitsyönä horoskooppimerkkinä, sanoisin, että se voi olla kaikille teille, niin jahdannut semmosia välinpitämättömiä miehiä, ehkä naisia. Sä oot kuule ummet ja lammet puhunut, ollut kilttinä, tehnyt satoja eri kokkailuja ja kaikkea, ja se mies ei sinua rakasta. Ei, ei nyt enää, ei. Ei enää. Sä oot samani nainen. Ymmärrätkö? Et sä varmaan sitä vielä ymmärrä. Sä ehkä oot ajatellut, että sulla on tämmöisiä henkisiä kykyjä, jotain rummunpakuttelujuttuja, jota en nyt mennä kaikkeen, sä tiedät kyllä mitä sulla on, mutta se, että tämä ei ole siis kaikille, ei ole, mutta puhun nyt sulle. Se kun löydät tämän saman voiman itsessäsi, tiedostat sen, niin sä alat pitää puollees semmoista miestä, no sulle varmaan se yksi mies riittää, niin semmoinen, mikä arvostaa, näkee sussa tämän, se ei halua pienentää sinua. Se arvostaa sitä, kuka sinä oot. Se niin kun näkee sinusta sen, niin se haluaa sinut niin parhaimpiin. Se hyväksyy sinut myös herkkinä hetkinä. Se ei ole semmoinen, että se kiertää kista kuin kuumaa puurot menee kauaksi, vaan se valitsee sinut ja se haluaa olla sinun lähellä. Se haluaa olla yhteydessä sinuun. Ymmärrätkö? Ja sitten mulla on semmoinen tunne, että tämä pelottaa joitakin naisia. En tiedä, onko tämä tiedostettu vai tiedostamatonta, mutta tämä pelottaa jotain. Ja se juurisyy meidän pitäisi niinku parantaa. Onko se joillekin neitsytmerkeille, rapumerkeille, vaakamerkeille just tämä, että työ niinku pyöritätte sitä oravan pyörää ja työ aina ihastutte tämmöiseen niinku, alkoholipitoisiin miehiin, tämmöiseen vältteleviin miehiin. Tämmöisiä miehiä, mitkä ajaa Porschella ja on kaikkea kuponkeja ja kaikkea. Ja se ei ole semmoista aitoa. Niin kohta itken teidän puolesta täällä, mutta kun se ei ole semmoista aitoa. Mikä siussa vettää, kauhean kun on tälleen voimakas, kun tuntuu, että ikku päässä jo kohta, niin teidän naisten takia, niin voisit siellä mitenkään ittees niin kuin kaivella sisimpää, että mikä ihme siulla aina yleensä vetää niihin poikamaisiin miehiin. Et se niitten äiti ole. Sä oot niitten rakas. Voi, nyt minä sain koko kesäksi tässä hyvän aiheen tulkinnoille. Ihan kun mulla on lasit päässä, kun olisin laittanut laseja, vaikka ei olekaan. Huhhuh. Ei, siis me ei oikeasti katsota enää yhtään tätä sinun uupumista. Ei katsota. Ja sä oot ehkä itsekin naisena valmis siihen, että sä haluat kääntää sen sinun kelkkas. Löytää se aidon rakkauden sinusta, siitä ihmisestä, joka tulee sinun elämään. Mutta sulla on paljon ollut parisuhteita. Mennään eteenpäin. Kato. Joo. Siis nämä on ihan uskomattomia. Täällä on niinku vierekkäin on shamaaninainen ja parantajanainen. Nämä vierekkäin täällä pöydässä. Saanko toistaa itseäni? Minkä takia sinä oot pienentänyt itseäsi? Mulla on semmoinen tunne, että jos mennään vähän syvällisesti, niin siellä on lähipiiri, mikä on sinua pienentänyt. Mutta
Sinä olet naisena tosi herkkä, voit olla miehenäkin. Sussa on parantajan verta, näkijän verta, medion verta, luontoyhteyttä, herkkyyttä, samanistisuutta, mutta sä oot jotenkin piilottanut se itsessäsi. Mutta tiedätkö, me nähdään vähemmän tätä halutessa sinusta nostamaan. Tuomaan esille. Että sä et enää pienennä itsesi kenenkään ihmisten kanssa, et työpaikalla, et harrastuspiireissä. Susta tehdään sellainen itsevarma nainen tai mies. Joo, on tässä heinäkuullekin aihetta kuule tehdä näistä kuule. Mulle tulee siis ihana näkynä tämmönen keski-ikäinen nainen, mikä seisoo vähän selkäkyyryssä ja hänellä on ruskeat niin kuin lyhyet hiukset ja sussa on ihan älyttömästi sitä potentiaalia. Mutta perhana, kun ne läheiset ihmiset on saanut sut siihen pieneksi mytyyksi laitettu ja siellä oot selkäkumarassa, etkä seiso selkä suorassa. Sä tunnet itsesi pieneksi, mutta sinun sisällä on ihan valtava hiiden hevonen. Voi olla, että se niinku silloin kun sä oot yksin, niin se niinku näkyy ja tuntuu siussa. Voi olla, että sä oot ihastunut alkoholistiperheessä kasvaneisiin ihmisiin. Vältteleviin. Pikaihastuksia. Että onko tää kaikki saanut sut vähän niinku pois raiteiltaan? En tiedä, pystynkö me ihan niitä auttamaan, jos on ihan siellä, mutta anteeksi. Mutta jos oot siinä pinnalla, sanotaanko näin. Et ole ihan uponnut, oot siinä pinnalla. Oot tietyllä tavalla niin kuin valmis siihen muutokseen. Valmis tekee itsekin hommia itses kanssa. Sitten me voidaan yhdessä lähteä liikenteeseen. Tuntuu, että vaakamerkeille, skorppareille, ihan muillekin horoskooppien merkeille, niin tästä ruusueterisestä öljystä on paljon apua tunnetasolle. Tai voi olla sellaisia pikkuriikkisiä leivänmurujakin. Jotenkin semmoinen olo, että et ole ehkä aikaisemmin edes ajatellutkaan, että voisi joku niin eterinen öljy ylipäätänsä niin sinua hoivata tunnetasolla. Auttaa sitä rakkauden nostamista, itsetuntoa. Niin laittelepa hei mulle sitten tähän, jos haluat tähän videon kommenttikenttä, että minkälaisia fiiliksiä sulle nousi tästä ruusueterisestä öljystä. Ja jos et halua siihen laittaa yleisesti, niin ihan vaikka sähköpostiikin laittaa, että mitenkä niinku, tai sitten tästä piparmin, mutta ei se on välttämättä sähköpostia tarvii laittaa, mutta ihan vaikka tuohon kommenttikenttäänkin. Täällä on vielä yksi kortti. Tämäpä hyvin kroonaa tämän tulkinnan. Että siellä vahvuutta tarvitaan. Siinä on siinä lemminkäisen jukuripäässä nyt jotain sellaista, mikä vettää ja laittaa sun sydämen ihan kerälle ja muuta ja auta armias ja ota kun tuo juhannus tulee ja muuta kaikkea. Niin humalapäissään, kun työ pussaatte sitten siellä vai mitäkään on, mutta pysy vahvana. Sinussa on tämä samaninainen. Ja voi olla, että siis sen miehen näet ehkä vähän uudella tavalla. Pidä tää pyritti-energiakivi, ei siis tämä, mutta se mikä sulla siellä kotona on niin lähellä. Ja ruusukvartsi-energiakivi on myöskin hyvä joillekin. Ja sitten toi piparminttu eterinen öljy, mikä on tuossa kortissa. Mutta me jätän sinut nyt tähän näin. Tästä tuli aika hyvin näitä apuja. Ja pistä pelastusliivit päälle. Ja muista se rakkaus. Se ei aina tarkoita sitä ihmissuhdejuttua. Joskus tarkoittaa, mutta me jätän sinut nyt tähän.
Se osaat kelloa kyllä veden pinnalla. Ota välillä vähän merisuolaa, laita sitä hienoa merisuolaa vetteen, niin ei tule ihan ällöolo, jos on hellettä ja muuta. Ja se pärjäät. Parantele itsestä sitä samaa niin sydäntä.